Luetteloissa pilkku erottaa samanlaisten rakenteiden luettelon osat toisistaan. Esimerkiksi ostin omenoita, päärynöitä, banaaneja ja appelsiineja. Sivulauseen edellä päälause ja sivulause erotetaan pilkulla. Menin ulos, vaikka satoi vettä. Konjunktiolla yhdistetyt päälauseet, jos lauseet ovat itsenäisiä. Niitä yhdistettäessä käytetään pilkkua. Esimerkiksi luin kirjan, ja se oli erittäin mielenkiintoinen. Pilkkua ei tule, jos lauseilla on yhteinen osa. Hän lähti ulos ja sulki oven. Pilkku tulee sivulauseiden väliin, jos toinen niistä täydentää tai selittää toista. Esimerkiksi hauskanpito voi jatkua pitkälle yöhön, kunnes joku toteaa, että on aika mennä tutimaan. Pilkulla erotetaan puhelut, täsmennykset ja muut lauseyhteydestä irralliset lisäykset. Jos lisäys on virkeen keskellä, tulee pilkku sen molemmille puolille. Ystävien kanssa, uskomatonta kyllä, myös opiskellaan. Pilkkua käytetään suoran lainauksen ja johtolauseen välissä silloin, kun lainaus on ensin. Esimerkiksi lähden perjantaina risteilylle, Kalle kertoi ystävälleen. Jos kaksi sivulausetta liittyy rinnastuskonjunktiolla ja, tai, mutta, pilkkua ei yleensä käytetä. Hän sanoi, että on kiire ja että hän ei ehdi tulla. Lauseen vastiketta ei yleensä eroteta pilkulla. Esimerkiksi katsottuamme elokuvan päätimme mennä suoraan nukkumaan vertailussa. Käytettävää kuin sanaa ei eroteta pilkulla. Toiset jaksavat juhlia pidempään kuin toiset.